Juuri on tultu Nelsoniin, Uuden-Seelannin eteläsaaren pohjoisosaan, Tasmanin lahden pohjukkaan. Mikäli jatkamme tästä länteen, olisi aika ylittää Tasmanin meri. Rikin tarkastuksessa ilmeni, että Babysteissä on kaksi säijettä poikki. Rikkinäisellä Rikillä ei Tasmanian merelle ole asiaa. Saatetaan joutua tien päälle tai sitten purjehtimaan takaisin Vaikavaan. Tosin sääikkunakaan Tasmanian merelle ei vielä ole auennut. Okei, tämmönen marina. Näyttäisi, että ei ole porttia. Kai välttämättä ole huono asia ollenkaan. Kruiserien salonki eri rakennuksessa ihan laiturin tyvessä. So, okay, I'm Heikki Riikonen from Artemis. Oh, right, yes. I just came. To be honest, no. But, well, I put estimation there that 1 week, but well, the idea is that, well, actually, just yesterday I learned that I need a shroud. Okay. I don't know if there's a rigger or somebody who can make a shroud in Nelson. Yeah, we can go through that in a moment. Okay, that's nice. That's a good news. And then I'm waiting. Hyvä uutinen siis oli, että Nelsonista löytyi rikiosaamista. Se osaaminen oli lähinnä Rich, joka kuitenkin heti ryhtyi toimeen, kun kerroin tilanteen ja irrotin vanhan Babystayn. Ja vielä samana päivänä minulla oli uusi Babystay paikallaan. Rich tuli vielä kysyneeksi, oliko mitään muuta, joka minua Takilassa huolestutti. Ja isä oli pienenä opettanut, että asialliseen kysymykseen pitäisi asiallisesti vastata. Nimittäin oli kyllä. Sekä etustaaki että takastaaki ovat maston huipussa kiinni tapilla ja levytoklella, joita ilmeisesti ei ole koskaan vaihdettu. Ja ne levytokletkin minusta vaikuttaa hieman heiveröisiltä. Ja arvioin, että näiden vaihtamiseksi masto pitäisi kaataa. Rich oli kuitenkin toista mieltä ja tuumasi, että ammatti-ihmisenä he kyllä pystyvät vaihtamaan nuo mastoa kaatamatta. Ja Rich itse teki vahvemmat levytoklet, jotka kelpasi minulle. Richin kustannusarviokin oli ihan kohtuullinen, joten sovittiin, että jahka sää sallii, niin vaihdetaan nämä. Okei, tulihan se rintama sieltä lähes myrskyn voimalla, mitä ennustettiin. Ei sinänsä ollenkaan hassumpaa olla nyt täällä marinassa. Myrskyisen sadepäivän iloja. Sallihan se sää sitten viikonlopun jälkeen.
Deivin mastoon kiipeämissysteemin periaate oli ihan sama kuin minullakin, mutta versio vaan kovasti ammattilaisempi. Can I pull it now, please? I wonder if there's any on the other. You check the other side. I haven't looked at that. Switchin tekemät uudet osat massahuippuun. 4 mm happoterästä. Ne pitkät poikittaistapit vahvassa alumiinissa hapettuneena kiinni eivät kerta kaikkiaan lähteneet, joten ne jätettiin. Ne ei varmasti ole edelleenkään heikoin paikka tätä takilaa. Siinä irrotusyrityksessä otti toinen VHF-antennikin vähän siipeensä ja se piti kiinnittää uudelleen. Muuten homma tuntui onnistuvan hyvin. Vanhat, testatusti nyt riittävän vahvat tapit jäi paikalleen, mutta nimenomaan ne toklet, josta olin huolissani, on nyt vaihdettu selvästi vahvempiin silmin nähden. Tosin ne vanhat pisti hanttiin poistettaessa sen verran, että lensivät veteen, enkä päässyt niitä lähemmin tarkastelemaan ja niiden kuluneisuutta ja kuntoa. Kovin olivat muutenkin ystävällisiä tässä pienessä perhefirmassa. Ajeluttivat minua naapurikaupungissakin, koska siellä oli parempi työkalukauppa ja vähän työkaluja tarvitsin. Ja samalla sai Plais vähän juoksennella koiria varten varatulla beachillä. Live to run, run to live. No. Ah!
Torstaisin sai paikallisessa pursiseurassa ruokaa ja olutta. Diverse engineering. Warwick's here, representing diverse engineering. And the last one is the Tasman Bay Creating Club. A big thank you to the race box, the race officers, Warwick Jensen and Anne Perry. Without those guys, there'd be no racing. Ihan kävelymatkan päästä löytyi hyvin provianttia. Todella hyvä idea. Kaupalta tuskin maksaa paljon. Ja lisää rauhaa ja pehmeyttä koko kaupan käyntiin. Perjantai 19. päivä huhtikuuta Nelsonin marinassa. Suhteellisen kirkas, mutta kylmä aamu, noin 9 astetta oli aamulla lämmintä. Paikalliset on sitä mieltä, että ei pidä lähteä täältä ennen kuin on käynyt Abel Tasmanin kansallispuistossa. Siellä on semmonen Adelen saari, jonka takana näyttäisi olevan hyvä ankkuripaikka. Ja nyt kyllä on kovasti innolla sääikkunaa odottanut Tasmanian merelle. Ei ole auennut. Näyttäisi, että maanantaiksi aukeisi. Nyt on perjantai. Tai näytti edellisessä ennusteessa. Nyt ei taas näytä niin hyvältä. Ei huvita kaivaa verta nenästä Tasmanian merellä. Joka tapauksessa niin on nyt sopinut marinan kanssa, että tänään lähden ja saan maanantaina tulla takaisin. Korjaan sunnuntaina tulla takaisin, eli tehdään tämmönen hyvin paikallisen tapainen viikonloppu purjehdus, jonka itse asiassa tuo naapurivene tuosta toisella puolella. Kaveri osti siitä semmoisen ketsin ja lähti nytten perheensä kanssa ensi purjehduksille samoille seuduille. Saa nähdä, satutaanko yhteen. niin. Mutta nyt on aika lähteä tästä marinasta nyt ainakin viikonlopuksi. Lähtölista tarkistettu, on nyt tehnyt sen lähtölistan, mistä Maarit puhuu. Pitää olla tarkistuslista. Muuten jotain unohtuu. Lähtölista tarkistettu, ei nyt mitään kovin tavallista pitäisi unohtua. Thank you.
Okei. Okay. Ja vasemmalla puolella on tässä tullilaituri nyt, johon me toivottavasti tässä lähiviikkoina ainakin päästään. Aika rentoa purjehdusta Tasmanian lahdella, ei sentään Tasmanian merellä. Tämä on nyt tämä lahti. Niin ikään kantaa Aabel Tasmanin nimeä. Joo, tää sanotaan ehkä sanoin päältään parhaaksi Uudessa-Seelannissa. Ainakin täkäläisten mielestä. Mutta nyt on ainakin, joo. Mitäs tässä nyt on? 5 metriä sekunnissa. Vähän päälle on tosi tuuli ja mennään. Se on tuolla lanteella, joo. Eli mennään semmoista 5,5 solun muotoista. Välillä mentiin melkein 7, kun tuulikin nousi sinne. Joo. Mutta mennään nyt kohti Aabel Tasmanin kansallispuisto. Aabel Tasman on kai se eurooppalainen, joka lähinnä löysi Uuden-Seelannin. Mutta sikäli kun ympärrän, hän ei välttämättä tainnut astua koskaan Uuden-Seelannin maaperälle. Hänelle tuli konflikti ensi kontaktissa maurien kanssa ja taisi menettää parikin miehistön jäsentä siinä touhussa. Ja hän tuumasi, että se riittää hänelle. Hän kai teki kartoitusta ja sen sellaista kyllä veneestä laivastaan käsin. Jatkoi sitten tutummille vesille. Mutta näillä seuduilla nimenomaan niin aika paljon monet paikat kantaa hänen nimeään. Hän oli siis hollantilainen. Sitten jo yli tasolla. Näin rennosti. Merenkäynti ei ole kovin kummonen, mikä tässä on mennessä. Tulee Mantereen puolella. Mutta nyt
pääntietojen mukaan tuolla tulee pitkälti yli 10 metriä sekunnissa tuolla varsinaisesti avomerellä ja Cookinsaaressa. Tää on vähän tämmönen suojapaikka. Tasmanian merimokoma on siellä sekasi. Ilmestyy yhtäkkiä pyörre ja siitähän se sitten tarvii olla kovin kummonen pyörre, niin siinä on heti kovat tuulet. Gale force tuulet, niin kuin täällä päin sanotaan. Tai ei ainakaan kovin miellyttäviä ole. Tämmönen paikka. Tultiin heikossa tuulessa luovien tähän nyt meidän jo ison laskin. Ilmeisesti alkaa olla genuon aika ottaa pois ja ruveta miettimään ankkuripaikkaa. Hieno paikka, niin kuin ne paikalliset sanoo. Siellä oli jotain lapsi, siellä on joku ilmeisesti tämmönen retkitupa tai miksikä sitä sanoisi. Jotkut siellä kanotoi. Siinä oli lapsia rannalla leikkimässä vähän aikaa sitten. Tuo tuntui olevan se suosituin ankkuripaikka täällä. Ehkä siihen on syy. Minun säätietojen perusteella niin ehkä ei loogisin, mutta tosin hyvin heikkoja tuulia luvassa, ettei se ole kai tärkeetä niin moneen ankkuripaikkaan. No niin, ihan hyvä purjehdus oli. Tosin nyt viimeiset 6 meripenin kulmaa tultiin heikossa tuulissa luovien. Mutta mikäs siinä, kun ei merenkäynti haitannut juuri. Niin hitaasti tultiin ja mukava oli olla merellä. Adeli Aila.
seuraavassa videossa ainakin. Toisenlainen Tasmanian lahti. Mennään vasta tuuleen Tasmanian merellä. Toisenlaistakin keliä. Ja nähdään myös vanhojen merimiesten sieluja.